ota kiinni aloitussilmukasta ja työnnä etusormi lyhyen ja pitkän langan välistä. Ota keskisormella ja peukalolla kiinni aivan aloitussilmukan vierestä ja käännä pikkurilli ja nimetön pitämään löyhästi kiinni lankakerästä tulevasta pitkästä langasta. Ota nyt virkkuukoukku toiseen käteen. Virkkuukoukusta pidetään kiinni siitä ohennetusta kohdasta. Ja koukku otetaan käteen aivan kuin kynä. Sitä ei tarvitse puristaa kovaa. Peukalo ja etusormi pitävät ohennetusta kohdasta kiinni. Työnnä koukku aloitussilmukan läpi. Ja kierrä sormelta tulevan langan alta langan ympäri. Koukku osoittaa alaspäin. Vedä lanka aloitussilmukan läpi. Ensimmäinen ketjusilmukka on tehty. Kierrä taas lanka alakautta ympäri ja huomaa, että koukku osoittaa alaspäin. Vedä lanka silmukasta läpi. Taas alakautta langan ympäri. Vedetään lanka silmukasta läpi. Alakautta langan ympäri, silmukasta läpi. Muutaman silmukan jälkeen pitää siirtää peukaloa ja keskisormea lähemmäksi virkattavaa silmukkaa. Etusormi pysyy edelleen suorana. Ja virkkaaminen jatkuu. Kierretään lanka alakautta ympäri ja vedetään se koukulla silmukan läpi. Koukku osoittaa koko ajan alaspäin. Alakautta ympäri ja läpi. Siirrä taas ote lähemmäksi. Alakautta ympäri ja läpi. Alakautta ympäri